Maa on vain maata ja sitä löytyy muualtakin. Kun on kyse Suomesta ja suomalaisille tärkeistä arvoista, esimerkiksi ystävistä, perheestä ja turvallisuudesta, niin aika moni kokee ne asiat puolustamisen arvoisiksi. Työskentelen puolustusvoimissa siviilitehtävissä ja toimin puolustusvoimien tutkimuslaitoksella tutkijana. Maanpuolustus kuuluu meille kaikille suomalaisille, ikään, sukupuolen tai asemaan katsomatta. Minulle henkilökohtaisesti maanpuolustus merkitsee erityisesti sitä, että saamme elää turvallisessa, itsenäisessä ja vakaassa yhteiskunnassa. Maanpuolustus merkitsee minulle velvollisuutta huolehtia Suomen turvallisuudesta. Tämä koskettaa meitä kaikkia siten, että meillä on turvallinen maa, jossa on hyvä olla. Mielestäni meillä on hyvä, kaunis, puolustumisen arvoinen yhteiskunta. Maanpuolustus tarkoittaa minulle isänmaan sekä kansan suojelua ja auttamista. Maanpuolustus merkitsee minulle oikeutta sekä velvollisuutta. Se merkitsee minulle Suomen sotilaallista puolustamista, alueiden koskemattomuuden turvaamista sekä oikeuksien ja talouden turvaamista. Minulla on etuoikeus sekä kunnia olla osana tätä joukkoa. Ylpeyttä edustaa puolustusvoimia ja Suomen valtiota. Maan puolustuksella tarkoitetaan mun mielestä kokonaisvaltaista maan puolustamista aseellisen maanpuolustuksen lisäksi. Maailman parhaan yhteiskunnan toiminnan turvaamista ja veteraanisukupolvien muiston kunnioittamista. Ja ollaan tosi etuoikeutettuja, että saamme asua tällaisessa maassa kuin Suomi. Ja sen takia meidän kaikkien velvollisuus onkin turvata Suomen itsenäisyys tulevaisuudessakin. Haluan osaltani omalla työtehtävälläni tukea luottamusta siihen, että Suomi säilyisi itsenäisenä. Myös tuleville sukupolville. Maanpuolustus on mulle tärkeää, koska mä tykkään olla suomalainen. Mulla on tärkeitä perhe, ystävät ja turvallisuus. Maanpuolustus on meidän kaikkien yhteinen asia. Poikkeusoloista huolimatta palvelus pyörii ihan normaalilla tavalla. Olemme aina valmiita taistelemaan itsenäisyytemme ja vapautemme puolesta. Ei mitään hätää siellä kotona, me ollaan täällä hereillä.